Arto Luukkanen, olet perussuomalaisten eduskuntavaaliehdokkaana Uudeltamaalta. Olet myös yliopistoelämässä vahvasti mukana, vaikutat Helsingin yliopistossa dosenttina. Nyt yliopistossa tai yliopistosta on meillä nyt ollut arvostelua siitä, että on tohtoritehtailua. Miltä sinusta tämä tuntuu? No kyllähän siis lähtökohta oli se, että kun EU:hun lähdettiin, niin meillähän tapahtui sellainen iso muutos, että näitä tutkintovaatimuksia, niitä niin kuin liudennettiin ja niitä muutettiin sen takia, että me oltaisiin Bologna-kelpoisia, että päästäisiin siihen samanlaiseen tutkintojärjestelmään kuin Euroopassa. Ja siinä sitten heitettiin paljon romukoppaan sellaista, mikä meillä oli oikein hyvää. Siinä tehtiin mun mielestä sellainen virhe, mutta joka tapauksessa nyt joudutaan elämään sellaisessa tilanteessa, että yliopistot on sitten lähtenyt siihen, että okei, että saadaan rahaa sillä tavalla, että tohtoreita, vaikka niin kuin makkaroita, niitä pitää suoltaa koko ajan. Ja kysymys on sitten, että meillä on nyt työttömiä tohtoreita. Mitä me heille tehdään? Periaatteessa tieto on hyvä aina ja sitä pitää lisätä. Mutta se kysymys on nyt, että eihän jokaisesta voi tulla tohtoria. Jos käy niin, että pääset eduskuntaan, niin pidätkö lupauksesi? No, totta kai. Niin pitää jokaisen ihmisen kari, niin kuin tiedät, pitää, lupaukset pitää pitää. Jos et pidä, niin asiat on huonosti. Miten sä voit itseäsi kunnioittaa? Totta kai mä taistelen kuin leijona. Niin kuin leijona Uudenmaan ja Suomen isänmaan puolesta, Järvenpään puolesta. Elikkä Uusimaa lanseerasi 3 kovaa teetä jonkin aikaa sitten. Mitkä ne ovat? Työ, toivo ja turva. Ja nämä on musta erittäin hyviä. Suomalaista työtä pitää puolustaa. Ja se on ehdottoman tärkeä. Turva meillä pitää olla se, että isänmaan pitää olla turvassa. Ja meidän pitää tätä Suomea, tätä harvinaista lintukotoa, joka on ekologisesti ja globaalisti niin kuin valkoselkätikkojen oma kotimaa, niin sitä pitää puolustaa ihan oikein. Sillä on oma juttunsa. Ja toivo on sitä, että jos ei toivoa ole, niin käy niin kuin demarien tuossa vaaliteltalla, se kaatu tuulessa. Anteeksi vaan, mutta no, huumoria hieman pitää olla. Mutta tosiaan niitä pitää toivoa pitää olla, koska se toivoa ei ole elämää. Arvon naiset ja herrat ja kaikki siellä, kuule nyt 19. päivä äänestämään ja tehdään sellainen sytky, että se vääntää herrojen silmät ristiin. Että suuri jytkö kuule. Nyt mä tehdään sen. Kiitos Arto. Kyllä. Kiitos.